Eero. Onko raha tehnyt sut onnelliseksi? Hei. Matti. Ei. Otto. Onko se raha ei ole tehnyt meitä onnelliseksi? Niin mitä se tekisi sut onnelliseksi? Haloo, haloo! Ne on mun rahoja! Ettei se nyt vittu tajua, että valtio on mulle velkaa! Mitä sä teet niillä rahoilla? Mulla on menoja. Mitä menoja? Vaan haisemaan. Tietä laatuaikaa. Mitä vittu se teille kuuluu? Annan palaa. Jos se on meidän isimme haave, niin eiköhän me pojat toteuteta sen.